Valitettavasti yksityisillä pysäköinninvalvojilla on parempi asenne työhönsä kuin kunnan palveluksessa olevilla kollegoilla. Ja pysäköintikielto rajoitusmerkit tulee osata nimimerkki kirjoittaa, että pysäköi virallisten merkkien mukaan oikein, niin ei tarvitse ruikuttaa. Seli sanoo, että Y-tunnus ei kerro, onko pysäköintivirhemaksu laillinen. Y-tunnuksen voi hankkia kuka vain ja kuka tahansa voi laittaa tuulilasiin maksulappuja. Korkeimman oikeuden tuomion mukaan maksu on laillinen vain, jos maksua perii alueen omistaja tai se yritys, jolle omistaja on valvonnan antanut. Mikään ei ole sen helpompaa kuin lisäillä kaupungilla oleviin väärin pysäköityihin autoihin itse tehtyjä maksukehoituksia. Autoilijat eivät kuitenkaan osaa tarkastaa, ovatko ne aitoja. Käy kommentoimassa tuolla Yle Oulun nettisivulla. Tai voidaan sitten kommentoida sähköpostilla.
idean uudeksi sisustus- ja lahjatavaraliikkeeksi. Kodin enkeli esittäytyy Oulun suurmessuilla ensi kertaa suurelle yleisölle ja tuoreen yrittäjän tarkoituksena onkin löytää messuilta uusia asiakkaita. Yrittäjä Anne-Mari Kauliopuska on suurmessuilla haastattelee Hanna Tarvassa. Niin, Anne-Mari Kauliopuska. Yrittäjä monenlaisia sisustuksia liittyviä tarvikkeita täällä esittelemässä. Joo, kyllä, kodin enkelissä täällä ollaan. No miten ajattelet tämän tyyppinen sisustus? Kuinka se menee? Tai kuinka sinulla menee tämä yritys? No, maaliskuussahan minä olen vasta aukaissut, että ihan kivasti on lähtenyt liikkeelle. Toki parannettavaa on koko ajan, mutta tämmöisille kotimaisille tuotteille on kysyntää. Teetkö sinä näitä itse? Ei, minä ostan muilta käsityöläisiltä. No, onko messut semmoinen keino myydä? Se on enemmän minun mielestäni niin kuin markkinointia ja mainostamista. Kyllä se on myös